parin viikon kuluttua Porvooseen hoivakoteihin maalaamaan. Kerro vähän siitä. Sä oot muuten ollut siellä jo vuodesta mitä, 2011? 2011 joo. Ja. Olin Porvoossa hoivakodeissa tai dementiakodeissa. Ne niin, maalaamassa näiden ikäihmisten kanssa ja se on aivan mieletöntä. Tekniikka on hyvin helppo, kastella paperit ja on nestemäiset noi värit. Ja he pystyy tosi helposti maalaamaan, se väri tulee siihen paperille. Osa otetaan kädestä pitäen ja osa maalaa sitten ihan itse. Mutta se on aivan mieletöntä nähdä, että ne vanhukset, jotka on rakastanut esimerkiksi tehdä käsillään, niin kuin jokainen meistä rakastaa tehdä käsillä asioita, ja sitten kun se on mennyt se heinä pysty siihen, niin yhtäkkiä heillä on pensseli kädessä, mistä he omasta kädestä saa niin kuin tuotettua kauniita värejä siihen, niin se ilo ja se silmien loiste ja mikä heihin syttyy, kun he pääsee niin kuin maalamaan. Ja varsinkin vielä se mun mielestä muistisairaiden kanssa, koska siellä on monet, jotka ei puhu enää, eikä ole puhunut pitkään aikaa, ja sitten näkee, että ne löytää uuden kanavan ilmaista itseään. Niin se on jotain tosi, tosi maagista. On, ja se näkee sen ilon, mikä niihin syttyy, että ne niinku, se vapaus, mikä sieltä rupeaa niinku nousemaan. Et hei, että voisiko sanoa kauniisti, että se ihmisarvo, ja saa tuntea sen, että